Sitten vähän rappaa ennen kuin se peli alkaa. Moi ja tervetuloa Byyri-pariin. Tänään vähän tutustutaan, että mistä on oikein Telia eSports-sarjassa kyse, mitä siis vedetään Veikkausliigana. Tänään haastattelussa IFK-jäbät ja pitki kuukautta niin katsotaan vielä ja seurataan, että mitä tässä sarjassa käy. Jutellaan kundien kanssa ja laittakaa ihmeessä kysymyksiä tähän sarjaan liittyen. Peace. Niko, kerro mulle vähän, että mistä eSports-liigasta on oikein kyse? Joo, eli me lähdetään tässä kilpailemaan virtuaalivihreiden mestaruudesta edustamalla Veikkausliiga-seuraa ja saamalla sitten kilpailla 10 000 palkintopotista, joka sitten jakautuu 8 parhaan pelaajan kesken. Mitä kaikkea tämä vaatii? No varsinkin alku pitää oppia kaikki nämä kikat ja kaikki, mitä peli toimii. Ja muutenkin vaan pelaa peli, niin siinä kehittyy aika hyvin. Niin tämä on vähän erilaista kuin perusjalkapallo. Millä joukkueella te pelaatte esimerkiksi? No siis Ultimate Team, eli siellä pelataan, kaikki paremmat pelat on käytössä. Ja sit kootaan oma joukkue sitten. Koet sä, että sillä niinku, et taktisella niinku lähdöllä, että millä formilla sä lähet, että sulla on vaikka 3 alakerta tai 4 alakerta, että sillä on niinku merkitys tässä pelissä? Kyllä sillä on väliä. On tietyt niinku format, jotka toimii hyvin pelissä, niitä kannattaa käyttää sitten. Millaisia pelaajia te yritetään valita sitten näihin omiin joukkueisiin? Ketkä niinku 3-4 pelaajaa teillä on niinku aina rosterissa? Neymar, Pappe ja Ronaldo. Siinä on ne parhaimmat. Siinä on. Kopenin parhaimmat. Sitten vastustajajengillä on varmaan ihan samat jäbät. Joo, on. Et siellä on ihan niinku sama jengi pelaa samaa jengi vastaan, jolloin sit se onkin, että mies vastaan mies. Käytännössä joo. Onks erilaisia pelaajatyyppejä edes? On siis. Se riippuu vähän vielä pelityyliin liitä tykkää pelaa. Mutta on ihmisiä, jotka tykkää keskittää paljon. Sitten on ihmisiä, jotka tykkää vetää kaikennäköisiä skill moveja ja kaikennäköistä. Mä pystyn tekemään molempia. Välillä vedetään crossaamalla ja välillä sitten skill move. Riippuu tietty kenellä pelaa palloa hallussa siinä vaiheessa. Mutta kerro mulle vähän niinku semmoset perustreenipäivästä. Vedättekö te himasohval kalsarit jalassa ja 10 000 palkinto silmissä? No, käytännössä vaan pelaa. Yrittää niinku parantaa niitä, missä on huonoja. Sitten vaan kehittää itteensä. Toi kuulostaa vähän silleen ylimalkaiselta. Mitä tarkoittaa kehittää itteensä? Niinku, et sä oot niinku parantaa oikeasti niitä niinku heikkoa kohti. Jos tietää, mikä on niinku vaikka puolustamisen heikkoa, niin yritetään parantaa sitä. Okei. Okay. Se niinku parantuu vaan pelaamalla sitä. Ja miten pitkään sä oot esimerkiksi pelannut tälleen semi-ammattilaisesti? 2 vuotta nyt suunnilleen. Tän kotimaisen sarjan lisäksi, niin onko jotain muita sarjoja kautta peliturnauksia, mihin te osallistutte pelaamaan nimenomaan FIFA? No kyllä netissä on niitä. Kyllä mä välillä osallistun niin. No. Niissä ei ole mitään niin isoja summia, että ne käytännössä silleen vaan kehittää. Sen takia nyt pelataan. Ainakin mä pelaan nyt sinne. Miten isoja masseja siellä on sitten niinku? Ei, siellä on tosi pieni, verrattuna sinne tähän liigaan. Puhutaanko me niinku kympeistä vai? Joo. Niin, että se on silleen, että siinä on joku panos, ettei halua häviä. Niin, just sen takia mä pelaankin niitä. Että kehittää kuitenkin. Onko tämä semmoinen niinku ammatti käytännössä teille? Oletteko te niinku ammattiurheilijoita? Koetteko te silleen? No ehkä en mä kyllä silleen. Tai en mä tiedä. Se olisi unelma olla. Niin olisi. Jos haluaisi olla ammattiurheilija nimenomaan eSports-saralla, niin tarviiko siinä pelaa jotain muuta peliä? Tai onko se vaan, että sä oot yhden pelin mestari? Kyllä tai ootko sä silleen niinku CS-sää? Tai käytännössä yksi peli. Joo. Yksi peli vaan? Joo. Ja teille on valikoitunut nimenomaan futis? Joo. FIFA? Joo. Mitä sitten, kun jätketkin seuraa kuitenkin perusfutista ja olette varmasti Helsingin IFK-miehiä, tuleeko se semmosia oppeja tässä oikeassa pelissä? Kyllä siinä jonkun verran, kun katsoo oikeita pelejä, niin siinä oppii just tällaisia kuvioita ja miten pääsee vastustamaan boksin sisään ja tällaista. Pystyy sitten kopioimaan omaa peliä. Sitten peli sisällä, niin onko teillä kaikki mikrofonit? Nyt ei ole mikrofoneja mitään muuta kuin meidän mikit, mutta kuuletteko te tavallaan vastustajan pelaajat samalla kun te pelaatte niitä vastaan? Ei, kuulemma kuuntelen vaan musiikkiin samalla. Siis mä aina ajattelen, että tähän niinku kuuluisi semmoinen niinku suusoittaja ja muutenkin semmoinen huulikiekko. Että sitten pääsee sikailemaan nimenomaan niille toisille jäville. Se olisi kyllä hyvä, mutta ei valitettavasti ole. On mulla FIFA jossain kodin jossain niinku nurkassa. Ja en todellakaan osaa mitään muuta kuin hakkaa niinku noita nappeja. Ja muutenkin mun niinku pelitaustat löytyy tuolta Commodore 64 maailmasta. Eli ihan aavistuksen niinku mennyt ohi.
Niin tavallaan, miten iso tasoero meillä niin kuin on, tai mulla ja teillä, niin kuin lähtökohtaisesti? Kyllä se olisi ollut aika iso. Aika iso. Tuo oli tavallaan niin kuin kevyesti sanottu. Onko toi sitä, että, niin kuin, että jos jatkat pelaa liigaa, niin mä siis keilaan tyyliin? Mun käytännössä. Harrasta keilaa. Ja mikä olisi semmoinen niin yksi vahvuutta, mitkä omasta pelistä löytyy? Pallon pitäminen ja kikkoja käyttäminen. Kikkoja käyttäminen. Jää vähän enemmän semmoinen kynätyyppi. Joo, ja monipuolinen. Että ei ole vain yhtä vaan hyökätä. Ja mitäs sit niinku? Mulla on kans noi kikat ja sitten varmaan puolustaminen. Et ne on ne mun parhaat puolet. Eli te olette silleen niinku aika niinku ultimaattinen pelaaja, jos te olette silleen saman tapana ja toinen niinku enemmän hyökkää ja toinen enemmän puolustaa. Joudutteko te sitten scouttaa niinku näitä vastustajia pelaajia? Kyllä tässä on jonkun verran tullut katsottua esimerkiksi niitä striimejä ja sitä kautta oppinut niiden pelityyli. Ketä pelaajia te tällä hetkellä niin pidätte tämän sarjan kovimpina? HJK. HJK. Eli Stadi Derby on tulos. Joo, sitä odotellaan. Miten tota, niin ootteko te itse, niin koetteko te, että teillä on kuitenkin mahdollista voittaa? Joo, en mä olisi muuten lähtenyt tähän. Ei ole sitä silleen, että voittaminen onko tietenkin se tavoite. Mitä niin te sanoisitte jollekin aloittaville tyypeille, jotka haluaisi tulla messiin ja lähteä niin tekemään tämmöistä ammattilaisempaa uraa tai tavallaan lähteä pelaamaan tätä näin, niin mitä siihen niin oikeasti tuon asemaan pääsee? Varmaan kannattaa katsoa striimejä ja videoita, mitä niin mä olen parhaat pelaa. Siitä yrittää tai oppia ja yrittää pelaa samalla tavalla. Mitkä te näitte esimerkiksi omien niin tasojen mittareina, että okei, että hei, hittolainen, että mähän onkin tässä itse asiassa aika hyvä, että mä voisinkin testaa tätä vähän niin syvemmin? Mulla oli esimerkiksi se, että 2019 mä osallistuin vaan turnauksiin ja sit mä huomasin, että mä aloin pärjäämään niissä ja sit mä osallistuin lisää ja sit mä pääsin tonne huuhkajien johonkin karsintaan ja mikä pelattiin Assemblyllä, niin sieltä se sit tavallaan lähti tää innostus pelaa vähän totisemmin. Miten totista tää on niinku tavallaan, että miten paljon tää vie teidän aikaa nykyään niin kuin viikossa tai päivässä? Päivässä varmaan semmoinen 6 tuntia. 6 tuntia? Joo. Onko sun silleen, niin kuin, mun on pakko kysyä tästä näin, että onko sun mutsi sellainen, niin kuin, että hei, oo mielellään kotona, pelaa ihan sikana pleikkaa, koska niin kuin silloin kun mä olin junnu, niin mulle niin kuin vanhemmat sanoi, että meni vittu pihalle, että tavallaan, että mitäs täällä himasteet, niin onko se muuttunut? On se muuttunut. Et jäbille on vaan sanottu, että hei, on himassa ja niinku tiennä massia. Joo. Ei nyt ihan tolleen, mutta joo, sille kuitenkin. Okei, kova. No. Hei, tämä striimausgame on niinku kans silleen, niinku osa tätä kulttuuria, tätä lajia. Striimaatteko te omia pelejä ollenkaan? No, mulla saattaa joskus tulla jonkunnäköistä striimiä Twitchin puolella. Semmonen nimimerkki kuin Koskinen Alavi. Ja mitä se niinku antaa se, kun sä striimaat niitä omia pelejä? Miksi sä teet sitä? Siinä pystyy katsojien kanssa sit niinku keskustella ja sit siinä on niinku tulee katsojia siihen. Oma striimiin? Niin just, että klautti vaan kasvaa. Niin. Miten iso klautti Koskinen alaviivalla on tällä hetkellä? Ei oo vielä, se on ihan aloittelupisteessä. Okei. Onks kuitenkin maailman niinku hallinta? Tai Suomen hallinta nyt niinku ainakin? Oh. Se on hyvä. Miten usein te esimerkiksi saatte tässä pelissä punaisia? En ikinä. Harvoin. Siis se on ainoa syy, miksi mä pelaan tätä. Se kaverit ja kalja. Siis ei punaisia ikinä. Tuleeko siinä sitten, jos tavallaan toiselle tulee se punainen, niin tuleeko siinä sitten niinku saman tien semmonen etu, että toinen hävii peli? Kyllä se aika iso etu. Pienet on marginaali. No. Ei saa käyttää, mä en muista, että se oliko se X-nappi tai mikä ylänappi. Mistä rappaa? Sitten vähän rappaa ennen kuin se peli alkaa. Okei. Okay. Top 3 ja bottom 3 joukkueet e-sport-sarjasta. Bottom 3, tästä tulee noottia joku. No HIFK voittaa, HJK, KuPS. Ja sitten bottom 3. Se on. Mä en lähde siihen. Niko, hoida homma. Ketkä on bottom 3? Maarianhamina, Ropsi ja TPS. Siis menikö nämä melkein samaan järjestykseen kuin liigaa tällä hetkellä?